Jos nyt tämän vielä kolmannen videon putkeen keskustelusta suomalaisesta elokuvakulttuurista, niin jos edellinen video käsitteli kriitikoiden roolia siinä elokuvakulttuurin nykytilan luomisessa, niin mielestäni voisi tehdä vielä yhden videon, jossa käsitellään sitä käytännössä, mitä on tapahtunut, miksi ja miten asiat olisi voinut olla paremmin. Ja mielestäni se olennaisin kysymys elokuvakritiikissä on, että mitä on hyvä elokuvaohjaus? Siis mielestäni ennen kuin kriitikko voi ymmärtää sitä omaa tekemistään, niin hänen pitäisi vastata, mitä hänen mielestään hyvä elokuvaohjaus on. Ja siihen kysymyksen vastaus tavallaan selittää kriitikon esteettisen linjan, koska jos amerikkalaiskriitikkoja vaikka katsoo, niin Andrew Saris, hän vastaisi kysymykseen, mitä on hyvä ohjaus, täysin eri tavalla kuin mitä Pauline Kael vaikka vastaisi Leonard Maltinista nyt puhumattakaan. Ja sitten Armand White-tyyliset kriitikot on aivan oma lukunsa. Ja siis se koko kriitikkojen kenttä tietysti on heterogeeninen isossa kulttuurikentässä. Ja siis kyllähän Suomestakin löytyy stallarikriitikkoja, porvarikriitikkoja, teiniamatöörikriitikkoja, vanhan liiton jääriä. Siis kyllä meiltäkin löytyy kaikenlaisia kriitikkotahoja. Ja siis se ei ole missään nimessä itsestään selvää, että vaikka kaksi eri kriitikkoja antaisi saman vastauksen kysymykseen, mitä on hyvä elokuvaohjaus. Siis käytännössä mihin asetetaan se rima, jolla päätetään, että mikä on onnistunut suoritus ja mikä on epäonnistunut suoritus, mikä on se laatuvaatimus, joka elokuvaa niin kuin ohjausteknisestä lähtökohdasta asetetaan. Mielestäni se, että tätä kysymystä käytännössä ei millään tavalla esitetä suomalaisen elokuvakulttuurin piirissä, on se, no siis se on yksi tapa nähdä se elokuvakulttuurin alennustila, että kaikilla on sellainen tämä mitä väliä mentaliteetti. Ja siis tässä apatian tilassa ei ole sellaista normaalia kiinnostusta asioita kohtaan, ei ole vaan sellaista normaalia keskustelua, ilmapiiriä, jossa täysin loogiset asiat tulisi ennemmin tai myöhemmin puheeksi, koska kaikilla on tämä mitä väliä mentaliteetti, niin siis tällöin tämä epämääräisesti tapahtuu sitä tai tätä ja ihmiset jättää kaiken huomioimatta, koska eivät ole kiinnostuneita. Mutta jos me nyt ollaan kiinnostuneita ja kysytään, että mitä on hyvä elokuvaohjaus, niin satuin
kuuntelemaan Ylen Ykkösen kulttuuriohjelmaa Kultakuumetta, jossa suomalainen oopperasäveltäjä kertoi uudesta Ingmar Bergmanin Syyssonaattiin perustuvasta oopperastaan erinäisiä asioita. Ja siinä haastattelussa tuli ilmi, että hetkinen, Ingrid Bergmania, eli sitä Syyssonaatin pääosan esittäjää, hänestä kertovassa haastattelussa muistaakseni Ingrid oli sanonut, että Syyssonaatin kuvausten aikaan oli sellainen episodi, jossa Bergman oli pyytänyt Ingridiä, joka esitti elokuvassa äitiä, joka on tullut vierailulle tyttärensä luokse. Siinä on kohtaessa se äiti ylipuhuu sen tyttären soittamaan jotain pianolla. Ja se ensimmäinen otto sitä kohtauksesta, se vaan otettiin alta pois, ja Bergman ei mitenkään erityisemmin ohjannut näyttelijöitä, ja Ingmar Bergman vaan antoi näyttelijöiden tehdä jotain, ja sitten katsotaan, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja Ingrid Bergman näytteli sen, miten hänestä tuntui luontevalta näytellä se kohtaus. Ja ennen kuin se kohtaus otti alta pois, niin Ingmar Bergman huusi poikki ja sitten kysyi Ingridiltä, että mitä sä luulet tekeväs? Ja Ingrid vastasi, että se mitä hän kuvitteli hänen hahmonsa tuntevansa on, että hän näkee, miten tyttärestään on kasvanut aikuinen kaikkien näiden hänen poissa olleiden vuosiensa aikana. Ja nyt tavallaan niin kuin jotenkin huomioi tyttärensä aikuisuutta siinä samalla, kun kuuntelee sitä soittaa. Ja sitten se Ingmar Bergman sanoi, että ei mitään tollaista, kiitos. Ja Ingmar Bergman sanoi, että siis sinä näyttelet itsekeskeistä kylmää narsistia, ja ainoa, mihin sä voit keskittyä, kun sä katsot sen tyttären pianosoittaa, on se, miten huonolla tekniikalla hän soittaa sitä kappaletta. Se on se tarina, jota tässä kerrotaan. Tämä on se kohtaus tässä tarinassa, joka meidän tässä hetkessä pitää luoda, ja sinä olet täällä näyttelemiselläsi luomassa sitä, joten toinen otos ja nyt vähän paremmin. Toi on mun mielestä hyvä osoitus siitä, mitä hyvä elokuvaohjaus on, eli mikä Ingmar Bergmanin funktio tuossa kohtauksessa ohjaajana oli? Oli se, että tarinassa on useampia tasoja. Ja se, että ohjaaja on tavallaan kuin säveltäjä jos kun elokuvissa on monta eri ammattilaista työskentelemässä sen parissa, on lavastajia, puvustajia, näyttelijöitä, valaisijoita, mitä nyt kaikkia löytyy alku- ja lopputeksteistä, siellä ne ammattilaiset luetellaan. On erilaisia ammattilaisia osallistumassa elokuvaan,
Ja jos haluaa nähdä, että ne eri osa-alueet, kuten lavastus, valaisu, näytteleminen, ne on kuin eri osia sinfoniaorkesterissa, eli käyrätorven soittajat ovat tuomassa jotain erilaista kuin mitä alttoviulistit ovat tuomassa, ja sitten timpanisti tuo jotain täysin erilaista kuin mitä vaikka klarinetisti tuo. Ja siis mun mielestä se, mitä minulle hyvä elokuvaohjaus on sitä, että ohjaaja ymmärtää jokaisen eri instrumentin päälle. Ohjaaja ymmärtää, mikä niiden instrumenttien funktio on tässä tarinassa. Siis Bergman, hän ymmärsi sen syyssonaatin tarinana. Kun Bergman ohjasi Ingrid Bergmania näyttelijänä, hän ohjasi siten, että se näytteleminen pitää saada vastaamaan sitä tarinaa, jota hän kertoo elokuvallaan. Joten jos sen elokuvaohjaajan haluaa nähdä vähän niin kuin säveltäjänä, tai joissain tapauksissa, jos ei ole auteur-elokuvaa, niin sitten vaan niin kuin kapellimestarina. Pahoittelut kapellimestareille, että sanoin vain kapellimestarina. Siis kapellimestaritkin ovat hienoja ihmisiä ja niin edelleen. mutta siis joko säveltäjänä tai kapellimestarina. Mutta siis se idea, mitä minulle hyvä elokuvaohjaus on sitä, että näkee, että valaisu esimerkiksi, siis se on yksi osa sitä tarinaa. Tarinan kerrontaa voi, siis tarinan kerronnan osatekijä on ne ratkaisut, mitä elokuva valaisulla tehdään. Puvustus on osa tarinan kerrontaa, lavastus on osa tarinan kerrontaa, näytteleminen on osa tarinan kerrontaa. Ja se, että pystyy orkestroimaan näitä erilaisia osa-alueita eheäksi kokonaisuudeksi, se on hyvää ohjausta. Ja sitten päästään jo niin kuin, aivan erityislaatuisen hyvän ohjauksen pariin sillä, että pystytään luomaan erilaisia tasoja siihen tarinaan. Siis halutessaan pystytään tavallaan niin kuin, lukemaan tarinan niitä ala- ja yläviitteitä, että jos joissain elokuvissa on vaikka jonkinlaisia teemoja, joita halutaan käsitellä, kuten vaikka syrjäytymisen teemaa tai niin kuin, kulttuurin tilaa, vaikka perhesuhteiden valosta tai jotain. Siis jos tarinalla on, sanotaanko vaikka ylempiä tasoja, tai sitten, jos niin kun haluaa vaikka keskittyä johonkin niin kun Ingrid Bergmanin ohjaamaan, Ingrid Bergmanin näyttelemään äidin rooliin, siis sillä, että pystyy tavallaan niin kun lukemaan tarinaa, jota se elokuva periaatteessa ei kerro, mutta siihenkin pääsee sisälle, koska luodaan syvempiä tasoja, vaikka näyttelijäsuorituksiin. Siis luodaan sellainen laajempi maailma, eikä vaan niin kuin, on mitään tunnelivisiota, jossa niin kuin, ainoa mitä tapahtuu on sen tarinan tapahtumat ja kaikki vaan keskittyy siihen, vaan siis niin kuin, päästään leventämään sitä tarinan maailmaa niillä eri tasoilla. Se
se on mielestäni sitä hyvää ohjausta. Ja sitten huono ohjaus on sitä, että... käytännössä ei pystytä saamaan sitä orkestrointia tapahtumaan. Eli siis vähimmäisvaatimus musiikkiin yleensä on, joku John Cage saattaisi kyseenalaistaa tiettyjä asioita, mutta yleensä vähimmäisvaatimus on melodia ja rytmi. Ja siis se, miten voidaan tehdä niin kuin erittäin huonoa elokuvaa, on, että siis niin kuin, se rytmi tulee pakostakin. Jos jotain tapahtuu, niin se ei voi olla muodostumatta rytmiä. Se jonkinlainen rytmi siellä on ihan niin kuin itsestään. Ja sitten melodioiden, siis musiikissa kaikista naivimmilla tasolla siis on vain yksi instrumentti, joka vaikka luuppaa jonkinlaista melodiaa. Ja ei pystytä luomaan minkäänlaista leveyttä tai syvyyttä siihen orkestroimiseen, vaan on vaan se yksi teema yksinkertaisimmillaan, ja sitten sitä vaan vyörytetään, ja sitten joku mikä sattuu rytmi on ympärillä. Siis se on mun mielestä sitä huonoa ohjausta. Käytännössä sen vastakohta, että saataisiin monitasoista tarinankerrontaa, niin jos monitasoinen tarinankerronta on hyvä ohjausta, niin huono ohjaus on sitten se yksitasoinen tarinankerronta. Eli siis kaikista naurettavimmillaan se on sitä, että kohtausta ei ole vaivauduttu lavastamaan, siis mennään vaikka jollakin tehdasalueelle, jossa ympärillä on mitä sattuu olemaan. Sitä ei vaivauduta valaisemaan millään tavalla, vaan siis luonnonvalossa niin kuin kamera käyntiin ja sitten se näyttää miltä näyttää. Ei vaivauduta puvustamaan, ei ole mitään ammattinäyttelijöitä, vaan jotain niin kuin ohjaajan kavereita tai ihmisiä, ei ole parempaakaan tekemistä, jotka vaan sattuu olemaan paikalla. Siis käytännössä siis nähdään, että ainoa mitä tarina tarvii on kaksi näyttelijää missä tahansa paikassa. Se nyt kuvataan miten sattuu, että vaikka käsivara kameralla ja ohjaaja vaikka pitää sitä kameraa ja heiluu vähän niin kuin puolilevottomasti. Ja siis näyttelijät sitten vaan niin kuin tavallaan ylläpitää tarinaa kertomalla dialogissaan, että mitä tapahtuu. Että, no niin, nyt me tässä seisotaan, me odotellaan sitä puhelinsoittoa. Mulle sanottiin, että se puhelin soi kohta. Ja sitten, no koska se soi? Sanottiinko sulle, että joku pankkiryöstö on tapahtumassa myöhemmin tänään? Että, joo, siis sitten puhelimessa kaikki selitetään, mutta jotain sellaista on tapahtumassa. Siis niinku, se tarina luodaan dialogista, ja siis se tarinan maailma, jos niinku se dialogit soittaa jonkinlaista teemaa tavallaan, niin siis ainoa taso, mikä sillä tarinalla on, että ne näyttelijät vaan puhuu sen tason yleisen tietoisuuteen, siis se on käytännössä se huonoin mahdollinen tapa, jolla elokuva voi ohjata. Siis jotkut voi ajatella, että no, voihan se olla vielä huonompikin, että jos se ääni raitaan jotenkin niin kuin epäselvää, tai jos se kuva on jotenkin sumuista tai jotain, niin kai siitäkin voi vielä huonommaksi mennä, mutta siis
tuollainen yksitasoinen tarinankerronta, se mielestäni on se huonoin mahdollinen. Siis ohjaus teknisestä lähtökohdasta se on se huonoin mahdollinen. Sitten on makuasia, että no joo, jotkut elokuvat on vähän kökösti tehtyjä, mutta siis niinku, joissain on jonkinlaista charmia ja toiset on vaan ärsyttäviä ja niin edelleen. Mutta siis, niinku, jos puhutaan siitä, että mikä on hyvä ohjausta ja mikä on huono ohjausta, niin noin selittäisin sen oman lähtökohtani. Ja siis tästä näkyy, että siis kun minä vastaan kysymykseen, mitä on hyvä ohjaus, niin siis puhun ohjauksesta. Mutta siis kun useimmilta kysytään, että mitä on hyvä ohjaus, niin kun he vastaavat, siis se ei periaatteessa ole ohjaukseen liittyvää. Siis vaikka joku Pauline Kael, jos hän saattaisi sanoa, vastata, että mitä on hyvä ohjaus, niin hän saattaisi sanoa jotain sellaista, että niinku löydetään sellaisia tarinoita, joita vielä ei ole kerrottu, ja siis uskalletaan tehdä vaikka jotain erilaista. Siis toi on niinku hypoteettinen esimerkki vastaus. Mutta siis toihan tavallaan liittyy käsikirjoitukseen enemmän kuin ohjaukseen. Siis tietysti jotkut ihmiset kaikista eniten arvostaa käsikirjoittajaohjaajia, ja he eivät välttämättä vaivaudu hirveästi erittelemään, että mitä käsikirjoittaja tekee, mitä ohjaaja tekee, mitä tuottaja tekee. Mutta mitä se pääkuvaaja, mikä on se hänen panoksensa, niin jotkut ei hirveästi vaivaudu erittelemään, mutta siis sekin niin kuin osiltaan selittää tätä kulttuurin tilaa, että kun jotkut puhuvat, mitä hyvä ohjaus on, niin se on käytännössä tavallaan heidän käsikirjoittaja ihanteita tai mahdollisesti jopa tuottaja ihanteita, että niin kuin uskalletaan ottaa riskejä ja niin edelleen. Ja siis se syy, minkä takia mun mielestä filmikulttuuri on vähän huonossa tilassa, on sen takia, että ne henkilöt, joiden pitäisi olla kaikista eniten jollain tavalla sisällä siinä elokuvan tekemisessä, niin heilläkin tuntuu olevan vähän sellainen epämääräinen asenne siihen kaikkeen. Ja no, mainitsen tämän nyt vaan ohi mennen, että tällaiselta se minun vinkkelistä näkyy se ei vain suomalainen elokuva tekeminen, vaan kansainvälinenkin. Siis jos on puhunut, että suomalainen elokuva on vähän huonossa tilassa, siis ihan yhtä huonossa tilassa amerikkalainen elokuvakin on, vain sillä erotuksella, että Amerikassa vielä on tietty määrä huipputekijöitä ja sitten tietty määrä ulkomaalaisia ohjaajia, kuten vaikka Guillermo del Toro, Paul Verhoeven, Alfonso Cuaron, tollaiset tekijät muun muassa menee Amerikkaan, siellä tekee uraa jonkin verran, jos tekee. Verhoevenista en tiedä, vaivautuuko hän Hollywoodissa enää hirveästi pyörimään, mutta siis niinku, Amerikassa on tietty määrä omaa osaamista ja tietty määrä kansainvälistä osaamista, joka tulee sinne ja joka saa sen yleistason vaikuttamaan vähän paremmalta kuin miltä se ansaitsisi näyttää. Joten niin kuin, melkein voisi sanoa, että ei se elokuvakulttuuri näytä oikein missään päin maailmaa olevan hirveän hyvässä tilassa, joten se ei ole vaan niin kuin Suomea koskeva ongelma, joten sikäli pienimuotoinen synninpäästö
suomalaiselle kulttuurikentälle, että ei tällä nyt sen huonommin tämä kuin missään muuallakaan. Mutta siis se ei tarkoita sitä, että vaikka muuallakin hävitään tärkeitä pelejä, niin se ei tarkoita, että ei tarvi niitä viimeisiä kulmapotkoja puolustaa tarpeeksi hyvin. Mekin voidaan hävitä, jos muut hävii. Siis kyllä meidän kannattaisi varmaan niinku niitä voittavia asioita pyrkiä lähtemään tekemään. Sen takia pyrin yrittämään avaamaan sitä, että mitkä vois olla niitä voittavia asioita. Ja se ensimmäinen askel on se, että ymmärretään, mitä ne voittavat asiat olisi, että ymmärretään se, mitä päin pitäisi pyrkiä menemään ja mitä pitäisi pyrkiä välttämään. Muutama ajatus niistä asioista. Se nyt vaan kaikki tämä tuli mieleen, kun satoin katsomaan Ere Kokkosen Liian ison keikan ja Timo Bergholmin Punahilkan mahdollisesti peräkkäin, eli vahingossa tein sellaisen double feature, tai double bill, mitä se nyt sanoo, se, että kaikki varmasti Suomessa ymmärtää, että Ere Kokkosen elokuvia kriitikot kilpaa lähtee lyttäämään, ja Turun Sanomat esimerkiksi sanoi, että tulevaisuudessa tämä joka tapauksessa nousee suomalaisen elokuvakomedian trash-klassikoksi. Eli englanniksi noin sanoi sitten toi backhanded compliment. Eli haukutaan salakavallasti samalla kun kehutaan. Eli Turun Sanomat näki, että Ere Kokkosen Liian iso keikka, se tavallaan siinä on jotain hyvää, joka tullaan tunnustamaan, mutta vaan niin kuin hyvä huonon esimerkin teos. Siis se luonteenomainen vähättely, joka Ere Kokkosta, Spede Pasasta ja monia muita suomalaisia, sanotaanko, populaarielokuvan tekijöitä kohtaan tulee, niin sen näkee esimerkiksi, miten Turun Sanomat kirjoitti Ere Kokkosen Liian isosta keikasta, joka minun mielestä oli ihan varsin, sanotaanko, mun mielestä Liian iso keikka oli parempaa keskikastia, jota suomalaisesta elokuvasta tulee. Siis Pentti Siimes oli mun mielestä erittäin hyvä Liian isossa keikassa, ja se lopputiimi tarpeeksi hyvä. Mun mielestä, jos minä nyt olisin elokuva-arvostelijana, niin antaisin ihan hyvät merkit jollekin Liian isolle keikalle. Se on 3,5/5, jos nyt pitäisi sitä lähteä päivälehtityyliin arvioimaan. Se, minkä takia halusin puhua Liian isosta keikasta, on, koska siis Liian iso keikkaa, sitä lähdettiin vähättelemään. Uusi Suomi ilmeisesti sanoi, että tältä filmitiimiltä olisi helposti voinut varastaa rahat, autot ja kamerat sillä välin, kun he itse istuvat munkkikahvilla. Eli siis se idea on, että ihan kun Ere Kokkonen ei olisi oikea ohjaaja ja hän ei välitä hyvien elokuvien tekemisestä ja niin kuin he lähinnä keskittyvät munkkikahvilla istumiseen ja sitten niin kuin ikään kuin hölmöläisiltä otetaan rahat pois tuollaisella tekemisellä. Siis Ere Kokkosta Liian isoa keikkaa vähätellään, ja
sitten Timo Bergholmin punahilkkaa. En nyt nähnyt mitään kriitikoiden arvosteluja siitä, mutta se voitti valtion elokuvapalkinnon aikanaan ja sai Jussi Patsaan parhaasta ohjauksesta, joten kyllä se varmaan aika lailla on saanut tukea osakseen, kun se on aikanaan nähty vuoden merkittävimpinä elokuvina. Punahilkkaan Jön Donner tuotantoyhtiön teos, ja se kai nähdään jotenkin jatkumona sellaisten elokuvien kanssa, kun vaikka Käpyselän alla tai Kesyttömät veljekset tai mitä noita nyt tollasia on, siis niinku tollasten elokuvien piiriin. Ja siis ilmeisesti kriitikot ja tietty osa elokuva-alasta oli päättänyt, että Timo Bergholmin punahilkka, että se edustaa niin kuin, hyvää ohjausta ja oikeanlaista elokuvaa, ja sitten Eero Kokkosen Lieninsokeikkaan huonoa ohjausta ja vääränlaista elokuvaa. Mutta siis se, mikä mulla tuli mieleen, kun vahingossa katsoin ne peräkkäin, on, että ne elokuvat on käytännössä ohjattu lähes samalla tavalla, siis semantiikan puolesta. Se kuvakerronta on niin kun, lähes identtistä suurimmalta osin. Ja jos eroavaisuuksia on, niin mun mielestä Ere Kokkonen oli se hieman paremmin orkestroiva ohjaaja noista kahdesta. Siis kysymys ei ole siitä, että mun mielestä Liian iso keikka oli jotenkin niinku viihdyttävämpi elokuva, jota se nyt niinku totisesti oli viihdyttävämpi. Joo, ei siitä sen enempää. Mutta siis kyse ei ole siitä, että niinku, et olisin paremmin viihtynyt sen parissa, vaan siis mun mielestä siinä oli parempaa ammattitaitoa kautta linjan. Siis jokainen osa-alue Liian isosta keikasta, ohjaus, käsikirjoitus, näytteleminen, kuvaus, lavastus ja niin edelleen. Mun mielestä se oli kaikki parempaa. Siis en liioittele. Siis ei mulla ole mitään Suomen uutta aaltoa vastaan erityisesti. Mulla ei ole mitään Jön Donnerin tuottamia elokuvia vastaan. Ei mulla ole mitään Timo Bergholmia vastaan. En edes tiedä, kuka se on. Tyyli. Mutta siis mun mielestä en millään halua liioitella, mutta mun mielestä jokainen asia oli Liian isossa keikassa paremmin tehty kuin Punahilkassa. Siis mä en keksi yhtään asiaa, joka Punahilkassa olisi ollut paremmin. Siis melkein voisi kärjistään sanoa, että mun mielestä Liian ison keikan huonoin osa-alue oli silti parempi kuin Punahilkan paras osa-alue. Ja silti ollaan sellaisessa tilassa, että kriitikot pitävät niin kuin jotenkin, jolla ihmeellisellä autopilotilla, kriitikot näkee, että Punahilkka on hyvä ohjausta ja Liian iso keikka huono ohjausta, mutta kysyisin, että miksi? Siis voisin ymmärtää, että joku näkee, että jollain tasolla se käsikirjoitus voi Punahilkassa olla parempi, jos he pitävät niistä teemoista, joita Punahilkka käsittelee, vaikka niin kuin syrjäytyneiden nuorten asemaa yhteiskunnassa. Siis voisin jollain tavalla ymmärtää, siis mun mielestä Punahilkan käsikirjoitus on aika huono, jos siinä edes oli käsikirjoitusta. Ehkä ne vaan niin kuin improvisoi kohtaukset kuvauspaikoilla, en tiedä. Siis se elokuvan jälki on niin viimeistelemätöntä, että mahdotonta sanoa. Mutta siis niin kuin voisin ymmärtää, että joku saattaisi Punahilkan käsikirjoitusta niin kuin pitää parempana, mutta
itse en pidä edes sitä, ja sitten ohjaukseltaan mun mielestä se on lähes hälyttävää, jos tollaiset elokuvat niin kun laitetaan malli esimerkiksi siitä, millaista elokuvaa Suomessa pitäisi tehdä, jos ne voittaa jotain valtion elokuvapalkintoja ja Jussi Patsaita, siis siis mielestäni toi punahilkka, ymmärrän kyllä tavallaan, mitä sillä trash-elokuvalla haetaan, eli joku Visa Mäkinen esimerkiksi oli niinku, omalla tavallaan niinku, niin hän, jos nähdään, että niinku mainstream-elokuva pyrkii tietynlaiseen laatuun ja sitten vaihtoehtoelokuva on enemmänkin niinku asennetta sille osalle yleisöä, joka ei halua valtavira-elokuvaa. Jos niinku tietynlainen trash-elokuva, koska se on niinku, kaikki kiinni asenteesta ja tuotantoarvot sitten on mitä on, niin sellaista voi ehkä nähdä trash-elokuvaksi. Ei mun mielestä liian iso keikka, siis liian iso keikka on sitä valtavirran elokuvaa, ja mun mielestä se on ihan suht korkeatasosta, niin kuin vähän puuroutuneen näköistä, mutta siis niin kuin omalla tavallaan suht korkeatasosta valtavirran tekemistä, siis Suomen asteikolla, se nyt ei ole mikään Arabian Lawrence, sen kaikki varmasti ymmärtävät sanomattakin. Mutta siis niinku, musta liian iso keikka väärin määritellään trash-elokuvaksi, ja siis Punahilkka enemmänkin mun mielestä oli joku trash-elokuva, jos noista kahdesta pitää valita. Ja siis niinku, se, että minusta näyttää, että kaikki muut menee jollain autopilotilla eteenpäin, ja niinku, ihan niinku, hymyssä suin surutta vaan sanoo Ere Kokkosta trash-ohjaajaksi, että Timo Bergholmia joksikin unohdetuksi mestariksi, niin siis täällä on mun mielestä kaikki ihan mullin malli. En mä ymmärrä teidän muiden niinku, arvojärjestelmistä juuri mitään, jos, kun tulee tää suomalainen elokuva puheeksi. Tätä halusin lähinnä vähän niinku, lähteä avaamaan tällä videolla. Jos nyt pitää jotenkin puolia valita, niin tietysti itsenäisistä tuottajaohjaajista, niin kuin Rauni Mulberg ja Aki Kaurismäki, se on tavallaan helppo nähdä hyvänä valintana, mutta siis jos pitää valita valtavirran elokuvien ja sitten sellaisen counterculture tekemisen väliltä, niin kyllä mä nyt melkein sitten mieluummin sen valtavirran valitsisin, koska siis niinku siis sillä ammattimaisella tekemisellä mun mielestä annetaan paremmat puitteet menestymiselle kuin sillä, että niinku amatöörit höntsää rakkaudesta lajiin. Niin siis tietysti joskus sellainen todella pienen budjetin itsenäinen tekeminen, joskus se tuottaa helmiä, mahdollisesti Suomessa tai kansainvälisesti ehkä, mutta siis kun nyt niin kun katsotaan pitkällä aikavälillä elokuvan historia, niin kyllä se nyt siis kyllä ne hyvät teokset melkein enemmän sieltä valtavirran puolelta sitten löytyy kuitenkin kuin niinku, pienellä budjetilla syrjässä jotenkin kyhätty. Mutta siis niinku, itse henkilökohtaisesti olen niinku, taide-elokuvien piiristä tulen, ja niinku, jos rima pitää laittaa joko todella korkealle tai todella matalalle, mieluummin laitetaan se todella korkealle, mutta sitten kysymys tulee, että jos rima laitetaan korkealle ja sanotaan, että Ere Kokkosen liian iso keikka ei pääsisi sen yli, niin kyllä mä sen voin hyväksyä,
vaikka mun mielestä se nyt oli ihan suht onnistuneen oloinen elokuva. Mutta siis ymmärrän sen, että rimalataan korkealle ja mitä sattuu elokuva, ei päästä sen yli, mutta miten voidaan sitä ajatella, että jotkut punahilkat esimerkiksi olisi päässyt sen riman yli. Siis mun mielestä suomalaisen elokuvakulttuurissa tavallaan on niinku tuplastandardit, eli jos niinku kriitikot ja ohjaajat tavallaan näkee itsensä saman yhteisön edustajana, kun jotkut kriitikot varmasti näki Timo Bergholmin punahilkan tavallaan niin kuin oman yhteisönsä jäsenenä, niin tuntuu, että sille oman yhteisön jäsenelle rima laitetaan todella matalalle, ja käytännössä kaikki on onnistumista. Niin kuin kaikkea voidaan niin kuin onnitella. Ja sitten muiden yhteisön jäsen ja Ere Kokkonen ja Spede Passanen, esimerkiksi kriitikot selvästi eivät näe heitä oman yhteisönsä jäsenenä, vaan joidenkin muiden yhteisöjen. Heille se rima laitetaan niin korkealle, että mitään, mitä he tekevät, ei voida onnitella, koska se on kaikki epäonnistumisia sellaisille mahdottomille standardeille, joita asetetaan muille, joista ei edes haluta pitää. Niin käytännössä tätä tilaa haluaisin vähän omalla tavallani kritisoida, ja haluaisin nähdä, että itse olen asettanut sen riman tietylle tasolle, ja mulla on sellainen tietty itse ymmärretty laatuvaatimus elokuville käytännössä ohjausteknisistä lähtökohdista. Olen vaan kiinnostunut näkemään hyviä elokuvia. En mä hirveästi halua mitään mitään itse ei kiinnostavia teoksia katsoa. Että siis niinku yritän keskittyä hyvien elokuvien löytämiseen ja olen ihan motivoitunut arvostamaan suomalaisia ohjaajia sikäli kun mielestäni he sitä ansaitsevat, ja niin toivoisin, että sellainen asenne on niin monella kuin mahdollista, koska en mä täysin ymmärrä, mitä saavutetaan sillä, että jotain Ere Kokkosta tai Spede Passasta, se, että heitä vähätellään systemaattisesti. En täysin tiedä, mitä sillä pyritään edistämään. Sitä nyt on tapahtunut pari vuosikymmentä, ja niiltä, jotka ovat sitä harrastaneet, voisi kysyä, että mitä sillä on saavutettu, ja en tiedä, mitä he vastasivat, mutta ei tässä tilassa, jossa nyt ollaan, tunnu olevan hirveästi hurraamista. Joten pitäisin mahdollisena, että asioita ehkä voisi tehdä vielä paremmin, jos tehtäisiin vähän eri lailla, ja jos jotkut tahot mahdollisesti kyseenalaistaisivat joitain valintoja, joita on tullut tehtyä, mutta eiköhän tuossa ollut tarpeeksi asia tällä videolla, joten jos jollain ihmisillä on jotain erilaisia näkökulmia, niin niitä voi kommentteihin jättää, mutta minä nyt sanoin suunnilleen, mitä itsellä on mielessä tästä asiasta, joten kiitos, että katsoitte, ja moi moi for now!